Pitää hyvin pistoa jossain tässä välillä. Jos otettaisiin semmonen laatokkaposeerauskuva. Vähän silleen niinku siistimmin tietää. Vähän syvemmän. Kampaan naamas. Ajakaa työhön, minä katsotaan kuvat. On vielä ainakin jät rannalla. Siellä on auto. Täällä on porukkaa, mennään pois. Nyt auto näyttää näitä auton renkaan jälkiä tuoreita. Mitä tuli tuolla aikaa? Täällä on teltti. Joo. Mistä sitä? No, ne on siellä. Niillä on joku vaatti tai joku. Vaihdamme suuntaan. Mennät se ympäri. Se varmasti on muita. No siitäkin on jäljet. On jotain retkeilyä, kun voi vaikka jättää vittu viereen. Varmasti on varmasti sitä saa. Onpa noista retkeilijöistä mitään vaaraa on kellekään. Joo, ja näille ei nukkuu tänään vielä ollenkaan. Näyttäis vähän siltä. Oli vissiin Tie poikki. Ranna. Tässä on kuitenkin se tilanne. Naatio poikki. Tuolla puuta pitkän. Pitäisikö se ottaa tuon 200 metriä taaksepäin ja pistää leiri tuohon heidän viereen? Ja kattoo, että pääsee sinne